Uskotko, että tämä ohjelma tuo lisää asiakkaita tai markkinaosuutta lähikaupalle? No kyllä, tämä on osa meidän kokonaisvaltaista kasvuohjelmaa, missä me haetaan johtajuutta lähikauppasegmentissä. Me ei pelkästään investoida nyt kanta-asiakasohjelmaan, mutta myös samalla ollaan käynnistynyt merkittävä kauppaverkkosatsaus, modernisoidaan ja haetaan uusia kauppapaikkoja. Et osana sitä kokonaisohjelmaa uskotaan, että tämä tuo kasvua. Kuinka paljon tämä PINS-jäsenyys maksaa kumppaneille ja yrityksille, jotka ovat siinä mukana? No, PINS-jäsenyydessä, kumppanuudessa ei sinällään ole kiinteätä kustannusta, vaan me jokainen maksetaan siinä suhteessa, kun asiakkaat sitä korttia meillä käyttää, eli meiltä ostaa. Eli osana sitä korttiostoa niin meille tulee PINS-kustannus. Milloin tämän järjestelmän saa pelkästään mobiiliin, ettei tarvitse enää korttia käyttää, vaan selviää älypuhelimella? Ehdottomasti yksi sellaisia pitkän aikavälin tavoitteita. Tänä päivänä fyysisellä kortilla on vielä iso merkitys, että lähdetään sillä liikkeelle, mutta tavoitetilana on se, että ajan kanssa niin pystytään siirtymään myös täysin kortittomaan vaihtoehtoon. Onko mitään aikataulumääritelmää, milloin se olisi mahdollista? No, vielä en pysty sanomaan mitään konkreettista aikataulua tälle, mutta suunnitelmissa on. Kiitoksia.